sehän oli niinku ihan järkyttävää. Sitten se, että sut herättää niinku krapulassa ja sulle sanotaan, että joo, että sä oot viime yönä heittänyt viinilasin, mitä mä en muistanut. Olin mä vähän silleen, että mitä? Et siis sitten niinku siitä tunti mä istuin niinku autossa matkalla keskustan hotelliin, missä oli niinku joku mies kamerankaan niinku meitä vastassa. Ja siis se oli niinku, sen jälkeen mä aloin huutamaan mun puhelimeen ja sit se kaikki alkoi sitten. Miten sua on julkisuus kohdellut sun mielestä? Siinä on varmasti hyviä huoneen vuoroja. Kun mä lähdin silleen, miten mä lähdin, niin sit lehdistö halusi leimata mut semmoseksi niinku sekopääksi, mikä sekoilee koko ajan. Ja ei tiedä, enää niinku, ei mikään yllätä mua. Mun touhattu tappaa, mun äiti on touhattu tappaa, mun koirien pää touhattu ajaa, mun poikaystävän pää touhattu ajaa, mun touhattu ristiinnaulita mun asunnon seinään. No niin. Maija, oletko valmis? Olen. Niko, oletko valmis? Loistava. Ja tästä lähtee. Tässä on Helsinki Real. Minä olen Juha Häkkinen, toisena juontajana Maija Ilmoniemi. Ja vierana meillä on tänään lahjakas ja erittäin hyvän näköinen Niko Saarinen. Wow. Tervetuloa. Kiitos. Hei Niko, ihan mahtavaa, että sä olet täällä. Mä sulle jo lipsautinkin, että sä oot ihan mun hero, suosikkini. Sä oot, voisiko sanoa näin, suomalainen mediapersoona isolla P:llä. Sä oot tullut tunnetuksi Big Brotherista vuonna 2008, eikö vaan? Joo. Ja sit sä oot sen jälkeen juontanut chat-ohjelmia, sulla on ollut kamerat sun kotona kuvaamassa sua ympäri vuorokauden ja ihmiset on saanut sua seurata siellä. Sä oot palannut BB-taloon pariinkin otteeseen, viimeisenä julkis Big Brotherissa, eiks vaan? Ja sit niin kun se aivan upea mukanaolo Viidakon tähtiset ohjelmassa Espanjassa. Viidakon tähtiset ja Espanjassa sen jälkeen vielä Aurinkorannikon tähtiset. Näinkö se meni? Just kyllä. Näin. Sä oot ollut siis niin kuin aivan kaikkialla, ja et mun mielestä ainakaan todellakaan ole mikään never heard. Tervetuloa. Hei Niko, tää oli se mun tekemä määritelmä susta. Ehkä osa kolahti kohdalleen, mutta meillä on myös tässä tapana alussa aina, että meidän vieras saa kertoa ja määritellä itse itsensä. Tänään, tässä ja nyt. Kuka on Niko Saarinen tänään? No, Niko Saarinen on 27-vuotias. Poika, nimenomaan poika. Poika. Ja hän ei tiedä vielä, että mikä hänestä tulee isona. No. Se on se mun määritelmä itselleni. Oli kiva lista, minkä luit, mutta toivon, että lista jatkuu ja sitten listan ulkopuolellekin toivon mukaan juttuja, mitä ei niin kuin kaikki näe. Että... No toi on itse asiassa hirveän hyvä niin kuin mun mielestä aasinsilta tähän meidänkin keskustelun aiheeseen, koska mekin toivottaisiin tänään keskusteltaisiin vähän niistä listan ulkopuolella olevista asioista ja siitä semmoista Nikosta, joka ei ehkä ihan kaikille kameroille aina näy. Se olisi mielenkiintoista kuulla ja tänään keskustella myös julkisuudesta ja siitä, että miten sun taivaalla julkisuudessa on lähtenyt liikkeelle ja mihin se on tänä päivänä tullut. Miten, jos me lähdettäisiin nyt sit ihan siitä niin kuin lähtökohdasta, sen vähän sen jälkeen, kun sä oot syntynyt, sitä ennen vuotta 2008 elämää, mikä sai sut lähtemään alun perin BB:hen ja koko tähän maailmaan? No itse asiassa niin kuin just toi on hyvä pointti, kun ihmiset hän luulee, että mä oon syntynyt 2008 vuonna BB-talossa. Joo, mutta oli elämä ennen sitä. Silloin syntyi se TV-persoona. Niin, nimenomaan, että ihmiset unohtaa, että mulla on niin kuin 21 vuotta ennen sitä elämää. Mä näin brittiversion, tuli Suomessa, ja sitten mä sanoin mun kaverille, että jos toi tulee Suomeen, että tonne mä haluan, ja sitten tulikin, niin kun, että se tulee Suomeen, ja sitten mä hain sinne, en tietenkään päässyt, ekana vuonna silloin ihan niin kuin piti kirjoittaa kirja, niin kuin, että näin, että se ei ole mun vahvuus, ehkä mä oon ihan hyvä kirjoittaa, mutta ehkä kasvatusten niin kuin, ja näin, että on sitten parempia. No ei mä päässyt silloin, sitten mä pidin pari vuotta taukoa, sitten mä hain kolmoskaudelle, pääsin aika pitkälle. Ja sitten niin neloskaudelle, silloin minne mut valittiin,
Niin se oli sitten silleen, että me lähdettiin kavereitten kanssa sinne haastatteluun, että mun kaverit halusi enemmän taloon kuin mä, että meitä lähti minä ja kaksi tyttöä. Ja mulla oli ihan hirveä krapula ja mä olin silleen, että ei mennä, ei tänä vuonna taas. Ja sitten mä menin sinne ja ne muisti mut taas, ne oli silleen, että eikä taas sä oot täällä. Ja sitten mä olin vähän silleen, että no niin taas mä oon, että tää on viimeinen kerta, että nyt otatte mut taloon tai mä en tuu enää. Ja siitä se sitten alkoi. Okei. No mutta kun sä itse sanoit, että on elämää 21 vuotta ennen sitä hetkeä, niin kerro vähän, että minkälaista se elämä sitten ennen tätä kaikkea on ollut? Mä oon pieneltä paikkakunnalta, uudesta kaupungista. Niin. Se on aika rankka paikka ehkä niin kuin ihmiselle, mikä on homo, niin sitten tämmöinen pieni paikkakunta. Mutta en ole ollut koulukiusattu tai mitään. Mä just matkalla mietin, että kiusattiin mua koulussa ja kyllä mua varmaan kiusattiin, mutta sitten mä olin tosi suosittukin. En oikein tykännyt koulunkäynnistä, että se ei ollut ikinä se mun juttu. Ja näin 17 vuotta asuin uudessa kaupungissa. Sitten silloin joskus, kuimmat vuotta sitten, onko salatut elämät alkoi, niin sitten mä katsoin aina salkkareita kotona ja itkin, että mä haluan asua Helsingissä. Miksi en mä ole syntynyt Helsinkiin? Et mä niin kuin koin, että mä en ole väärässä kropassa, mä en halua olla nainen, vaikka mä oon homo, sehän on yleensä ihmistä ajattelee näin, mutta että mä olin väärässä kaupungissa. Ja sitten mun suurin unelma oli muuttaa Helsinkiin ja sitten mä saavutin sen, että se oli periaatteessa mun juttu ja näin, että hyvin muistoi uudesta kaupungista, mutta että kyllä niin kuin se elämä on täällä, että mä koen olevani helsinkiläinen, aito. Kyllähän sä aito stadilainen. No ei. Mutta joo, ei, siis niin kuin kävin koulu ja sitten tuli se muutto niin yllättäen silloin tänne, niin jäi koulu kesken ja en sitten palannut sinne. Okay. Miten sä tulit silloin tekemään tänne? Mitä se mä tulin työharjoitteluun tänne niin kuin kauppiksen aikana. Sitten mun äiti meni kihloihin sen mun työharjoittelun aikana ja sitten ilmoitti mulle puhelimitse, että kun se mies oli se mun työnantaja. Sun kunnon salatut elämät. Joo, että se työnantaja oli siis se kihlattu, niin sitten äiti muuttikin siinä aikana niin kuin uudesta kaupungista tänne, kun mulla oli 2 kuukauden työharjoittelu ja myös mä muutin sitten sen aikana tänne. Ja ennen kuin se työharjoittelu oli ohi, niin he oli eronnut jo, mutta me oltiin kuitenkin täällä niin kuin Espoossa ja sitten siitä me lähdettiin rakentamaan äitin kanssa niin kuin tulevaisuutta. Ja se oli mutkana ja kivinen, mutta nyt olen saanut rauhan. Hyvä. Hienoa. Rauha. Joo, se oli salatut elämät. Joo, se oli kyllä. Et mun mielestä silloin oli se voinut olla niin kuin TV-kamera, niin kuin 24/7. Se oli aika mieletöntä aikaa. No mitä sä noihin aikoihin niin kuin ajattelit yleensäkin julkisuudesta? En mä oikein tiedä ajatellut mitään, koska silloin ei ollut oikeastaan mitään semmoista niin kuin reality-julkisuutta. Niin kuin, tai periaatteessa niin kuin alkoi vasta silloin, sit kun mä menin PP-taloon, 2008, että silloin alkoi niinku tulemaan tosi paljon eri formaatteja ja niinku lehdistö halusi niinku niistä kilpailijoista niinku sen talossaolon jälkeen tehdä niinku pikkujulkiksi ja halusi niinku näin, että en mä oikein tiennyt mitä on julkisuus. Mä en tuntenut julkiksi ja en mitään tämmöistä, niin mä en oikein voinut ajatella mitään, kun mä en tiennyt mitä se on. Oliko se julkisuus yksi asia, miksi sä halusit sinne BB-taloon vai tuliko se vasta sitten sulle jotenkin sen myötä, että sä tajusit, että hitto viekö, että tähän liittyy tämäkin juttu? Ei se ollut ikinä se juttu, niin kuin, koska silloin kun mä ihan ekan kerran halusin BBC:n, niin mähän katsoin brittiversiota. Ja ne brittiläiset BB-tyypit on ollut täällä Suomessa julkiksi tietenkään millään tavalla, enkä mä niin kuin seurannut heidän niin kuin julkisuusuraa, niin kuin millaista se oli Briteissä, niin mä en oikein tiennyt, mitä sen talossaolon jälkeen tapahtuu. Ehkä mä olin niin sinisilmäinen, että mä ajattelin, että ei tapahdu mitään. Että ei se julkisuus ollut se juttu. Sä halusit vaan hyvän kokemuksen, hauskan mielenkiintoa. Joo, siis se mun mielestä se oli niin kuin, edelleenkin se on formaattina niin kuin hieno, mun mielestä niin kuin psykologisesti ajateltuna, niin sehän on niin kuin ihan varmaan niin kuin maailman suosituin reality-ohjelma kuitenkin ollut. Totta kai kaikki muuttuu ja mun mielestä esim. Viime vuonna, kun mä olin julkis PP:ssä, niin ei se ollut enää se sama, mikä se oli niin kuin ollut 5 vuotta aikaisemmin. Mm-hmm. Nyt siellä niin kuin ramppasi helvetti enemmän ihmisiä, kun mulla käy niin kuin himassa koko vuoden aikana. Ovi vaan aukeaa, sinne lappaa, niin kuin hanksit kantaa ihmisiä vessa aamupalalla. Tälleen, niin kuin, eihän se ollut enää se niin kuin PP. Nythän se on vähän semmoinen niin kuin isojen mainostahojen niin kuin mainostuspaikka ja näin, että totta kai kaikki muuttuu, että mutta silloin alkujaan se oli mun mielestä niin, se oli varmaan aidoimmillaan ja varmaan niin kuin just joku eka kausi, niin sehän oli todellakin hyvin erilainen kuin jo se, missä sä sitten olit niin, mukaan. Oli joo. Semmoisia mietteitä mulla oli sen niin kuin formaatin ympärillä.
Ja ne oli ne syyt, minkä takia mä halusin sinne. Et silloin 2008, kun mä menin sinne, niin mä en ajatellut, että mä olen 2013 vuonna siellä tosiaan niin kuin kolmatta kertaa. Ja aamulla, kun mä herään, niin mun vieressä seisoo hanksit, mitkä tunnistaa mut. Että silleen, hei, Kimi Five, niin kuin ja näin. Et kaikki on muuttunut ja näin. No mut näinhän se elämä menee, niinhän se muuttuu. Valmistettiinko teitä jollain tavalla sitten siellä BBS? Tai puhuttiinko siellä niin kuin siitä julkisuudesta millään tavalla? Silloin kun menitte tai tulitte ulos? No kyllähän niin kuin silloin, kun mä menin taloon, niin sit mä olin niin kuin, olihan siellä ollut niin kuin homoseksuaaleja, mutta ei niin kuin ehkä ihan niin suurella volyymilla kuin mä. Silleen, että mä kättelen ihmisiä, moi mä oon homo. Näin, en mäkään tee niin. Mutta niin kuin, mulle sanottiin, että se on niin kuin aika iso juttu vielä niin kuin Suomessa 2008 vuonna. Ja ne sanoi, että he uskoo, että lehdistö on tosi kiinnostunut susta ja niin kuin sun persoonasta ja näin, mutta ei, niin kuin, eihän sua voi oikein valmistaa siihen, niin kuin, kun ei kukaan tiedä, mitä se tulee olemaan. Ja näin, että ei silleen, niin kuin, kyllä me nyt kerrottiin, että joo, että sä saatat olla jossain seiskan kääkijuorussa, mutta se tuntui niin kaukaiselta, koska sitähän mä oon suljettuna siellä, niin eihän mä voi tietää, mitä niin kuin, täällä tapahtuu. Että kyllä se sitten aika puskista tuli. No, miltä se tuntui sitten, kun tulit ja... Oliko se ensimmäinen kerta, kun sä tulit vähän vielä kohinalla ulos? Joo, no nimenomaan se. Niin, miltä se sitten tuntui? Ei, siis sehän oli niinku ihan järkyttävää, että kun yleensä oli tottunut siihen, että sunnuntaisin on häätöäänestys, mä olin 2 kertaa nimettynä, niin sitten aina torstaista sunnuntaihin asti niinku pystyi valmistautumaan siihen, että mitä jos niinku mut äänestetään pois. Mutta sitten se, että sut herätetään niinku krapulassa, tai ehkä vielä kännissä, taisin olla, ja sulle sanotaan, että joo, että sä oot viime yönä heittänyt viinilasin, mitä mä en muistanut, että sä lähdet nyt ulos täältä. Niin olin mä vähän silleen, että mitä? Että siis sitten niin kuin siitä tunti mä istuin niin kuin autossa matkalla keskustan hotelliin, missä oli niin kuin joku mies kamerankaan niin kuin meitä vastassa. Ja siis se oli, niin kuin se oli outoa, että eihän mä niin kuin tajunnut. Sitten mä menin niin kuin ehkä pienet päiväunet nukuin, että mä sain sen mun kännin pois. Sen jälkeen mä aloin huutamaan, että mä mun puhelimeen ja sit se kaikki alkoi siitä. Sit se lähti liikkeelle. Millaista sun osalta julkisuus on ollut, jos sä sanot niin kuin ihan rehellisesti ja ehkä mitä, ootko sanonutkaan aikaisemmin, mutta et, miten sua on julkisuus kohdellut sun mielestä? Siinä on varmasti hyviä ja huonoja puolia. No siinä on hyviä ja huonoja puolia. Mä luulen, että silloin alussa aika huonosti. Et kun mä lähdin silleen, miten mä lähdin, niin sit lehdistö halusi leimata mut semmoseksi niinku sekopääksi, mikä sekoilee koko ajan. Ja sit seurattiin aika tarkkaan niinku aina mun viikonloppukäyttäytymistä. Ja sit totta kai mä olin niin nuori, niin aina kun musta kirjoitettiin, että milloin mä olin jotain lesboa koittanut tumpata tupakan sen ihoon, siis mä en vieläkään muista tätäkään, mutta muistan, että siitä oli lööpit. Niin sit totta kai niinku pieni semmonen niinku kapinahenki, että mä aloin tekemään niinku tahalteen kaikkia semmoisia. Niin. Tuli vähän semmoinen kuolematon olo, että hei, että mä voin tehdä ihan mitä mä haluan ja te anyway kirjoitatte, että alku oli vaikeeta. Ja näin, mutta että sitten totta kai mulle tulee ikää joka vuosi lisää, niin totta kai mä oon erilainen ihminen ja mä osaan käsitellä ne asiat erillä tavalla ja mä tiedän miten media toimii ja mä osaan toimia median kanssa. Että, niin kuin, meillä on ollut semmoinen vuoristoratasuhde, näin voi sanoa. Miten sä käytännössä nykyään käsittelet se ikävän palautteen, mitä mahdollisesti tulee? Ei tiedäkö enää, niin kuin, mä, ei mikään yllätä mua. Mut on uhattu tappaa, mun äiti on uhattu tappaa, mun koirien päältä on uhattu ajaa, mun poikaystävän päältä on uhattu ajaa, mut on uhattu ristiinnaulita mun asunnon seinään. Mulle on kerrottu yksityiskohtaisesti, mitkä sormet multa leikataan ensimmäisenä ja kuinka on kiduja, missä kohtaa mun peri hyytyy. Ja niin kun, tiedätkö, tämä, kun on kaiken nähnyt, niin ei enää siis niin kun, ei, aseellinen niin kun uhkaus on se, mikä enää mut niin kun säikäyttäisi. Mutta että kaiken nähneenä niin on vähän semmoinen bring it on. Onko susta tullut kyyninen? Tai? On tullut siis ihan niin kuin, että joku laittaa mulle just, että saatana homma, mä tapan sut, niin sit mä oon vaan silleen, että ja tekotapa ja paikka, kiitos. Mutta mä heitän sen läpäksi, että osaan käsitellä sen, että ei enää ehkä tuu niin paljon, koska siitäkin on niin paljon puhuttu julkisesti, niin ihmiset varmaan sit tietää, että ei se niin kuin, mä en mitenkään niin kuin silleen mee itteeni tai niin kuin, että en ota itteeni, että... Se on sääli, jos jonkun ihmisen niin kuin elämä menee niin
rajukset katsoa viidakon tähtösiä on silleen, että mä haluan tappaa ton kilpailijan, niin silloin mä yleensä neuvon, että älä katso televisiota, niin kuin, että asia ei voi itsekin vaikuttaa, mutta tämmöistä se on. Aikamoista, aikamoiselta kuulostaa ja tätä ei varmaan kovin moni muu nuori tule ajatelleeksi. Eikö se nyt ole niin, että julkis on niin kuin oikeasti yksi suosituimmista ammateista tai että miksikä niin kuin nuoret, monet nuoret haluaa tulla? Mitä sä haluaisit sanoa sellaisille tyypeille, jotka nyt vaikka havittelee VV-taloon tai mihinkä ikinä nyt on reality-ohjelmia, niin paljon muitakin mahdollisuuksia ja jotka niin kuin joiden silmissä kiiluu se, että mä haluan tunnetuksi julkiseksi? No mä oon itse asiassa niin kuin käynyt kouluissa puhumassa. Joo, koska on niin kuin ihan semmoinen, että oliko niin kuin ysiluokkalaisilta, kun kysytään opot, kysyy, niin kuin, että mikä on se haaveammatti, niin oliko se jossain koulussa niin kuin 75% oli vastannut, niin kuin, että julkisuus. Ja sitten kun se opo oli kysynyt, että no mikä julkis, niin sitten siihen ei oltu enää osattu vastata, että joku julkis. Niin sitten mä kävin puhumassa kouluissa ja näin, ja niin kuin, no se on aika pelottavaa. Tai semmoista niin kuin, silloin kun mä oon ollut nuori ysiluokalla, niin ei, kun silloin ei tiedetty oikein mikä on julkis. Ne oli jotenkin niin kaukaisia, että ne ihmiset, kenestä kirjoitettiin, niin ne oli oikeasti niin kuin ennäs syntynyt julkiseksi, tai ne oli näyttelijöitä tai jotain tämmöistä, että ei ollut niin kuin minkään niin kuin TV-yhtiöt ei niin sanotusti tehnyt taviksista julkiksia, niin se oli niin erilaista. Niin. Sitten, niin, kaikkea voi haluta, mutta et eihän se niin kuin, periaatteessa se, että sä meet johonkin TV-ohjelmaan, niin sut voidaan muistaa vaikka niin kuin viikko sen jälkeen, sitten se voi unohtua. Että et kyllähän se on niin kuin pitkä niin kuin elinkaaren, jos haluaa itsestään tehdä julkiksi, että ei se niin kuin tapahdu yhdessä yössä. Se on huolestuttavaa, mutta sitten taas toisaalta on niin kuin, julkisuuttakin on nykyään niin eri tavalla. On niin kuin YouTube-julkisuus, on Instagram-julkisuus, että niin kuin, mikä on sitten se, mitä itse haluaa. Niin, ja nykyään on tosi helppo just kaikki YouTubet, Instat ja blogit ja kaikki. Ne on hirveän paljon mahdollisuuksia ja näitähän tulee näitä kielinaisen tyyppisiä juttuja sitten myöskin aina silloin tällöin pompsahtaa. Mutta taitaa olla kuitenkin aika suurin osa niitä, jotka sitten ei pääse siihen niin kuin. Et ehkä se elämän sisältö voisi olla tärkeä kuitenkin ensisijaisesti jostain muualta löytää ja sitten jos tulee se julkisuus. Mutta onhan se näin paljon hyviäkin puolia. Kerro, mitkä niinku parhaimmat asiat on, mitä julkisuus ja eri näkyvyys erilaisissa medioissa on sulle tuonut? No sehän tuo paljon. Eihän mä olisi täällä tänään, mä olisin ollut niin PP:ssä ja mun mielestä on ihan hauskaa jutella ihmisten katan terapeuttista. Kyllä. Jotkut maksaa siitä, että ne menee terapeutille, niin mä saan täällä tämä on yksi plus. Parhaat terapeutit onkin valinnut. Kyllä. Sitten totta kai niin kuin, olen mä nähnyt niin kuin, oikeasti paikkakuntia, niin kuin kaikki, no en nyt ehkä ihan kaikki, mutta siis niin kuin, kiertänyt Suomea niin kuin, ympäri ämpäri. En mä olisi ikinä sitä tehnyt ilman niin kuin, julkisuutta. Mä oon saanut tavata niin kuin, mun työssäni, jos sitä voi kutsua. Niin paljon ihmisiä, mä oon nähnyt erilaisia tarinoita. Mun mielestä mä rakastan olla ihmisten kanssa, mä tykkään jutella ihmisten kanssa. Ja mä, niin kun, jos musta voi vaan jollekin olla apua, niin se on se hieno juttu. Ja mä oon kuullut tosi paljon tarinoita. Esimerkiksi, että yksi sellainen nainen, hänen poika oli niin kun, niihin aikoihin, kun mä olin PP:ssä, niin kun homo. Hän on ollut nyt siihen aikaan, vaan hän alkoi siihen aikaan löytämään itseään. Ja hän asui pienellä paikkakunnalla. Ja tämä äiti ei oikein tiennyt, miten, niin kuin, mitä tehdään ja mitä niin kuin, tapahtuu. Niin sitten periaatteessa mä olin se tuki heille, että niin kuin, se poika uskaisi olla oma itsensä. Mm. Ja mä oon kuullut näitä paljon, niin mun mielestä se on niin kuin, se hyvä puoli. Se on hienoa, että mitä sä voit oikeasti antaa. Joo. Ja totta kai sit, pakkohan nyt on sanoa tämmöinen vähän kliseinen, että joo, paariin on päässyt jonon ohi. Ne. On se hienoa. Sehän on tosi hienoa. On, se on tosi hienoa, varsinkin jos sataa vettä. Nimenomaan. Mutta miten sä näet, että millainen Niko sitten on kameroittaja sen kaiken julkisuushässäkään ulkopuolella? No kyllä aika samanlainen. Ei ehkä ihan niin dramaattinen. Mm. Et ihmiset aina kysyvät, että esitänkö mä. Niin en mä esitä, mutta totta kai niin kun kamerat kun on päällä, niin ehkä jokaisen ihmisen käytös vähän muuttuu jollain tavalla. Mutta kameroiden takana on niin kun normaali ihminen, joka pystyy muutakin niin kuin tuomaan itseään esille muutenkin kuin huutamalla tai itkemällä. Se on aina ihmisille vähän vieraskäsite, että ne on silleen, että itkeksä aina ja huudaksä aina, niin ei en huuda aina.
sit niinku aika normaali, siis niinku mahdottoman normaali. Mä elän niinku pienessä asunnossa, mikä on aina sottanen mulle jos siivoi. Mä en elä mitään jenkkiunelmaa, että mä elän niinku tosi tosi normaali elämää omasta mielestä siellä kotona. Et sitten totta kai aina kadulla kaikki vähän muuttuu, tai ei sekään nyt muutu, että ihan normaalisti mä liikun ja näin, mutta poikkeus on vaan se, että ihmiset tietää kuka mä oon. Ja sit mä mietin ennen kuin mä tiesin, mistä me jutellaan, että millaista se elämä oli niinku ennen. Mutta sit on nyt 6 vuotta. Ja mä koitin miettiä, että mä en enää niinku muista, että millaista se oli se elämä niinku ennen, koska mun mielestä tää on niinku mun normaali elämä, mitä mä elän nyt. Tuleeko sulle koskaan sellaista oloa, että voi kun mä pääsisin takaisin sinne aikaan, jossa nää ei koko ajan kaikki ollut sun niskassa ja kiinnostuneita susta? Joo, tulee. Tulee niinku, että kyllähän se rajaa aika paljon, niinku, että välillä tulee, mutta sitten taas toisaalta sit mun pitää heti pyyhkiä se ajatus pois, koska jos mä alkaisin miettimään sitä, niin mähän koittaisin niinku pyyhkiä mun elämästä niinku 6 vuotta pois. Ja se on niinku, kuitenkin mä oon alle 30, niin se on mulle niinku tosi iso osa mun elämää jo niinku 6 vuotta. Et eihän mä voi katua sitä, niinku, että mun vaan niinku on nyt elettävä tässä ja nyt ja niinku olla miettimättä sitä, että mitä oli niinku 2007 vuonna. Mm-hmm. Sä oot saanut aika semmoisen niinku, kova ei ole oikea sana mun mielestä, no kovaakin, mutta semmoisen niin kuin aikamoisen aikuiseksi kasvamisen tämmöisen niin kuin kokemuksen tässä. Hyvin, monelle hyvin poikkeuksellisen, mutta ehkä sun itsesi kannalta aika tärkeänkin sitten. Joo, onhan tämä niin kuin ollut aikamoinen matka. Mitä osaisitko sanoa, vaikka sanoitkin, että sä et ehkä muistaisi elämää oikein sinne 6 vuoden taakse, mutta mikä on semmoinen asia, mikä sussa on ehkä eniten muuttunut tässä aikana? Musta on tullut varauksellisempi, voinko mä sanoa niin, että mun on hirveän vaikea, jos joku uusi ihminen tulee mun elämään, niin silleen, että näkeekö se mut niin kuin jonain lööppijulkkiksena tai näkeekö se mut niin kuin Nikona ilman mitään lööppejä. Että kyllä mä sitten aika hyvin nykyään mä oon sellainen ihmistuntija, tunnistan, niin kuin, että jos mä nyt näen uuden ihmisen ja se kysyy multa tyyliin alta tunnin juttelun jälkeen, että no millaista oli viidakossa, niin silloin mä tiedän, että se niin kun, mä skippaan sen, koska mä en sit halua taas mun kavereiden kaapumaan niin mistään mun tekemisistä niin kun julkisuudessa, niin se on kyllä asia, mikä on muuttunut. Et mun on tosi vaikea niin kun luottaa ihmisiin, että mitä ne haluaa sulta oikeasti, että haluatko ne olla sun kavereita vaan siksi, että kuka sä oot mediassa, vai haluatko ne olla sun siksi kavereita, että kuka sä oot oikeasti ihmisenä. Onko sulla semmoisia niin sanottuja taviskavereita vai onko ne sitten kaikki enemmän niinku julkisia? Ei. Siis mulla on niinku ihan samat kaverit, mitä mulla oli niinku uudessa. Niin totta kai niinku kun ihminen muuttaa. Niin mulla on niinku uuden kaupungin ystävät, mitkä oli 17 vuotta siellä. Sitten mä muutin Keravalle. Mä asuin siellä sitten muutamia vuosia. Mulla on Kerava-aikaiset ystävät. Sitten mä muutin Helsinkiin, mulla on Helsingin aikaiset ystävät, nyt mulla on työkaverit. Totta kai niin kuin aina tulee sitten, totta kai niin kuin mulla on tullut myös ystäviä, mitkä on julkisuudesta, koska mä oon heidän kanssaan niin kuin esim. Tehnyt noita ohjelmia. Niin kuin, että mulla on sekä että ei ole mitään semmoista, että en voi olla tavistenkaan. Se on tyhmää. Tai niin kuin ei se aina niin kuin tavis ja toi niin kuin tavissanana on niin ottava, mutta niin, ei, niin kuin, ne ei ole niin kuin kaikki. Että mulla on tosi laaja ystäväpiiri, että siellä on. Se on tosi hyvä. Siellä on pornotähteä, siellä on Lidlin kassa. Kaikki niin kuin meidän muidenkin kaverit. Mä kiinnostan vielä tuosta tosi-TV-hommasta. Sä oot ollut useammassa produktiossa mukana. Niin kuinka todellista se tosi-TV on? Kyllä se on. Et totta kai niin kuin, no esim. PP, niin totta kaihan siellä nyt voidaan ohjailla, koska sä oot täysin riippuvainen niin kuin NS-isopeliestä. Et totta kai, jos sinne halutaan draamaa, niin otetaan ne kilpailijat tupakat pois. Mutta sitten itse ne tilanteet, niin nehän on totta kai ihan se niin kuin tuotanto tiedä. Niillä on 12 ihmistä, kenet ne laittaa sinne taloon, mutta ei ne voi tietää, mitä siellä tapahtuu avajaisiltana, koska ne ei ole nähnyt niitä ihmisiä talossa. Että on se aitoa. Ja sitten viidakon tähtöisistä moni kysyy aina, että no nukuitteko te oikeasti viidakossa? Niin kyllä me nukuttiin ja me ei saatu mitään ruokaa kuvausten ulkopuolella ja ei ollut puhelimia, että et mäkin olin tosi yllättynyt, koska mä olin ihan varma, että mä saadaan käydä suihkussa. Tai jotain tämmöistä, mutta ei, se oli ihan hirveetä sielläkin. Niin kyllä ne on oikeasti niin kuin aitoja. Et nyt on sitten tullut niin kuin se, että tiedän, että jotkut reality-sarjat, niin nyt on semmoinen niin kuin buumi ulkomailla, että tähän käsikirjoitetaan niin kuin repliikkejä tämmöisiä.
Ja olen itse asiassa ollut jossain semmoisessa, että mulla on sanottu vaikka, että sano nyt näin. Niin kun, mutta mä oon sitä aika selväksi tehnyt, että en mä sano niin kuin. Sä et ole mikään näyttelijä. En. Sä olet Niko. Itse asiassa mä oon näytellytkin 7 vuotta okay. niin kuin, ennen kuin mä tulin julkissa, mutta ei joo. Okay. Siellä Uudessa kaupungissa, joo. Onko se sun sydäntä lähellä? No on, siis joo, kyllä mä halusin näyttelijäksi, joo. Mutta mä en tiedä kuinka kova sana niin kuin tämmönen paatunut leppi julkis on jossain. Mm. Niin kuin näyttelijäpiireissä, mutta että on oikeasti näytellyt ja osaan näytellä ja on niin kuin silleen, tota noin, kun näytteli joskus nuorempana, niin muun muassa Turun Sanomien kriitikko joskus niin kuin hehkutti mua ja sanoi, niin kuin, että tästä hepusta vielä kuullaan. Mutta todellakin. Joo, tästä kuultiin, mutta ei, niin kuin, en ollut missään kesäteatterin lavalla, että sitten vähän erilainen lava mulle. Mutta kukaan ei tiedä, mitä tässä vielä kuule tapahtuu. Itsehän sä sanoitkin, että nyt tässä niinku, et tiedä, mikä susta tulee isona ja kaikkihan on mahdollista. Ja sehän tässä on hienoa tässä elämässä. Nimenomaan. No siitä, vitsi kun mä oon niin hyvä näissä aasinsilloissa, niin mennäänpäs nyt sitten siihen aiheeseen. Mitä sä niinku näet tulevaisuudessa sun elämässäsi tapahtuvan? Mihin sä haluat? Mitä sä teet esimerkiksi nyt tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä niinku oon ihan töissä, joo. Normaali duuni. Ja sitten sen ulkopuolella teen niinku keikkaa. Me kierretään nyt Suomeen ympäri vuoden Nevahöödiä etitään. Ihan. Joo, voitaisko me osallistua Juhan kanssa? Kyllähän te voitte, joo. Meillä on nyt vaan nämä kiertoja, niin kuin meillä on ollut Helsingissä 2 keikkaa. Okei, voi harmi. Teidän pitää matkustaa. Meillä on seuraavat keikat on Raahessa ja Juankoske. Jos liikutte alueella, niin tervetuloa. Teen niitä blokkaan myöskin. Et kyllä niinku oikeesti on vähän niinku 24/7 duunissa. Et semmoista se on. Mitä tulevaisuus tuo? Mä en tiedä. Mä oon vähän pitänyt semmoista, niinku, että sit kun musta tulee 30, niin sitten ehkä toivon mukaan se on joku käännekohta mun elämässä. Okay. Mä mietin, että onko se normaalia, että 30-vuotias ihminen päivittää Instagramia 12-vuotiaille ihmisille, että se on jotenkin niin kuin, en tiedä, voi olla, että silloin niin kuin lähtee Facebookit, Instagramit, Twitterit, blogit, kaikki, että sitten loppuu, mutta että nyt mä koitan elää hetkessä ja olla niin kuin, mä oon aina ollut semmoinen, että en mä voi oikein tehdä hirveitä pläänejä niin kuin tulevaisuuteen, koska tää niin kuin alakin, missä mä oon, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, että asiat voi tapahtua niin kuin päivässä tai sitten niitä menee puoli vuotta, kun niitä vänkselätään, että katsotaan. Niin. Tähtiä syntyy ja tähtiä kuolee, mutta sun tähti on kyllä jo aika pitkään täällä pysynyt. Minä, sinäkin. Ainakin niinku, pari vuotta vielä, että sitten katsotaan, jos mä jään eläkkeen. Okei. Okay. Sä olisitko varmaan maailman ensimmäinen julkiseläkeläinen tai eläköitynyt julkis. Hei, kun sä sanoit, että haluat keskittyä tähän hetkeen, niin sano vielä, että mikä tässä hetkessä on kaikista hienointa siis nyt elämässä nyt? Mun mielestä semmonen niin kuin tasapaino, minkä mä oon löytänyt. Mä oikein stressaan niin kuin jostain asioista. Et joskus mä stressasin vaikka, että jos musta ei niin kuin kuukauteen kirjoitettu mitään tai ei tullut mitään uusia työtarjouksia, niin mä stressasin. Mä olin apua, että onks mut unohdettu ja näin. Niin nyt niin kun on 6 vuotta tehnyt näitä juttuja, niin ei oikein enää osaa stressaa. Et mun mielestä tommoset pienet tauot on vaan niin kuin hyviä, ettei se naama kulu liikaa. Et viime vuonna oli aika rankka vuosi siinä suhteen. Mä olin niinku, olo oli niinku silloin lokakuussa, kun mä tulin julkis PP:stä, niin mulla oli semmoinen olo, kun autolla olisi mua vedetty niinku asfaltiin pitkin. Et se oli niinku, niin rankka vuosi, oli Viidakon tähtöiset, Aurinkorannan tähtöiset ja julkis PP. Ja sitten kuvattiin kaikki noita pikkuprojekteja, 2 julkista, 1 häät. Ja oli talousneuvontaohjelma, en edes muista nimeä. Niinku, se oli rankka vuosi. Ja sitten mä päätin, että nyt mun on otettava henkeä. Ja keskittyy johonkin muihin juttuihin. Hyvä. Ja unohdin kysymyksen, mutta ehkä mä vastasin. Se oli just se, että mikä tässä hetkessä on hienointa. Niin, eikö tasapaino, ja se, että voi ottaa välillä vähän henkeä ja happeakin. Mullakin on hirveä nälkeä. Mulla kuuluu kanssa, että lähdetään syömään tämän jälkeen. Okei, no meillä rupeaa olemaankin jo haastattelu siinä vaiheessa, että voitaisiin mennä näihin peruskysymyksiin. Eli jos sä voisit soittaa nyt 20-vuotiaille Nikolle, niin mitä sä sanoisit tuolle miehelle? Jos mä voisin soittaa 20-vuotiaille Nikolle. Moni aina kysyy multa, että tekisikö mä jotain toisin niin kuin siinä ekassa niin kuin
BB:ssä. Heittäisin sen lasin ja näin. Mun on pakko sanoa, että mä soittaisin sille Nikolle, 20-vuotiaalle Nikolle, että vuoden päästä sä menet BB:seen. Sä tuut saamaan siellä raivokohtauksen. Sitten niin kuin Niko kysyy, että no mistä mä tiedän. Sitten mä sanoin, että mä oon Niko tulevaisuudesta. Ja sitten se kysyy multa, että no mitä mä teen, että koitanko mä rauhoittaa itse. Niin mä sanoin, että ei, että anna mennä. Että en niin kuin, mä niin kuin, se on ollut mun polku. Sen on joku yläkerrasta niin kuin käsikirjoittanut semmoiseksi. Niin mä sanoisin sille Nikolle, että antaa mennä, tee ihan kaikki samat jutut ja sekoile ja niin kuin nauti. Että sä oot nuori ja sun kuuluu tehdä semmoisia asioita, mitkä on ehkä ihmiset tuomitsee, mutta niin kuin, sä oot nuori, sen nimenomaan sä oot nuori. Kaikki tekee niitä virheitä ja kaikki tekee noita, mutta se on eri kuin niitä virheitä käsitellään niin kuin nettiuutisissa ja Seiskan sivuilla ja näin, että sitten ne aina saa vähän isommat mittakaavat. Mutta että, niin kuin, että mä sanoisin sille Nikolle, että anna niin kuin paina menemään ja nauti nyt tämä yksi vuosi vielä siitä, kun kukaan ei tunne sua. Sekoile entistä. Joo, okay, ja mä soittaisin okay sille perään ja sanoisin, että siitä tulee Niko nimenomaan se sun juttu ja se sun tähti. Siitä sun, että sä oot aito oma itsesi. Koska se on mun mielestä se, mikä susta kuitenkin paistaa läpi. Sen takia mä oon sun fani, koska mitä tahansa sä teetkin, niin sä kuitenkin oot siinä täysillä mukana oma itsesi. Hei, sä sait antaa nyt itsellesi neuvon, mutta onko joku sellainen neuvo, tai mikä se neuvo on, jonka sä oot saanut joltain toiselta, joka on ollut sulle tärkeä, merkityksellinen? No meidän äiti. Mun äiti on niin kuin maailman rakkain ihminen. Ja kaikki nämä vuodet, mitä ne on koulinut siis niin kuin jo ennen PP:tä ja PP:n jälkeen ja näin, niin sitten se on sanonut aina, että ihan sama mitä susta kirjoitetaan, ihan sama mitä ihminen ajattelee, että sä oot aina hänen niin kuin ainoa poika. Ja niin kuin teet sä ikinä mitä tahansa, niin hän tukee sua täysin rinnoin. Että eihän niin kuin, ei varmaan niin kuin ylpeä ole kaikista jutuista, mutta toisaalta hän tietää sen, että mä oon niin päättäväinen, että se on ollut mun elämä. Ja mä oon aina saanut tukea, että kyllä ne niin kuin viisaimmat jutut on äiskältä. Äidit on viisaita, ei siitä mihinkään päästä. Ihanaa, että on semmoinen yksi ihminen vähintäänkin elämässä, jonka tietää aina olevansa. No mistä sut tavoittaa, mistä susta saa tietoa? Mistä mut tavoittaa? Numerosta on 05, no ei. Jos haluaa musta jonkun semmoisen ihan pienen infopaketin, niin löydyn Wikipediasta ja pidän tätä ihan törkeän suurena meriittinä, koska en ole ollut Wikipediassa vasta kuin viime vuodesta lähtien. Okei, okay, joo. No ei. Mutta sitten niin kuin varmaan mun blogi, eli nikojohannisaarinen.blogspot.fi, niin sieltä niin kuin se kaikki, niin kuin mitä mä haluan jakaa ihmisille, niin se niin kuin löytyy sieltä. Että en mä halua kaikkea jakaa, että mut ne tarvittavat tiedot. Mutta mä en tiedä, millaisia yhteydenottoja mun pitäisi nyt tässä haalia. Sitten mulla on myös sähköposti ja Tinderi. Niin. Tai sitten sulta voi tulla ostaa koruja glitteristä. Niin, no joo, se on kyllä. Niin kuin sieltä, mutta, myyn mielelläni. Joo. Kyllä. Hyvä. No mutta eiköhän me kaikki tavoiteta sut jatkossakin. Kiitos hei Niko, että sä olit meidän vieraana. Oliko se tässä? Se oli nyt tässä. Kiitos tosi paljon, että pääsit käymään. Kiitos, oli ihanaa olla täällä. Joo, kaikkea hyvää sulle jatkoa.